Okei, mä valmistan tässä pikkasen teetä ja asiat, joita tarvitaan, niin teetä jonkin verran ja sen yleensä selvitän sitten vaan avulla. Ja koska mä nyt aion tehdä 2 desiä teetä, niin se tarkoittaa 2,5 grammaa per desi, eli noin 5 grammaa. 5 grammaa sitten teetä. Oi, sattuipa hyvä tuuri. Juuri sopiva määrä teetä. Sitten tarvitaan haudutusastia. Löytyy täältä. Mulla on itse asiassa tämmönen pieni teepöytä tässä. Ja tee sitten tuonne haudutusastiaan mun pieneen teepannuun. Noin. Sitten tarvitaan vettä. Sitä löytyy multa tästä veden keittimestä, jossa on myös lämpömittari tuossa kiinni. Ja se taas onkin sopivasti juuri 80 asteista se vesi, niin voidaan kaataa se tonne pannuun. Ja samalla otan sitten tuossa ajastimen ja tuo vähän niin kuin seurannut tämän kyseisen teen valmistusta. Ja 50 sekkaa on sille hyvä lämpö aika. Eli pistän se samalla käyntiin, kun tuossa sitten kaadan vettä tuonne teepannuun. Noin 2 desiä ja tuolta löytyy vielä kansikin tuohon pannuun, kun vähän etitään. Ja tässä olisi itse asiassa nyt kyseessä sencha-tee. Otin senchaa tähän siksi, että se on itse asiassa pikkasen hankala hauduttaa. Se on yleensä, ainakin senchat, jota mulla on, niin siellä on paljon sellaista pientä töhnää joukossa, jos se päätyy niin kuin teemukiin, niin helposti kitkeröittää ton tee. Mutta sitä varten mulla on tuossa taustalla itse asiassa teesihti ja tuossa tuo kellokin kohta valmistuu. Teesihti tuohon teelasin päälle ja kaadetaan sitten tee tuonne lasiin. Otetaan kannen tuosta pois. Tee alkaakin olla sitten jo tuolla lasin puolella. Teekannu mä sijoitan tuohon teesihdin telineeseen, jolloin tonne teepannuun jäänyt neste pääsee valumaan tänne teepöydän sisuksiin. Teesihti kanssa ja se vähäinen nestemäärä, mikä siihen on jäänyt, niin asetan myös tuohon teepöydän päälle, jolloin neste pääsee valumaan sinne pöydän sisuksiin. Ja tossa olisikin sitten valmis kuppanen teetä ja käyn sen tässä sitten nauttimassa. No niin, ja tee on sitten tullut nautittua ja jonkin verran olisi vielä sellaisia hallinnollisia toimenpiteitä. Tuossa teepannu, joka on ollut tuossa niin kuin valutuksessa, niin syy miksi se oli tuossa valutuksessa on siis se, että jos tänne teepannun sisään jää nestettä ja se saa hautua noiden teelehtien parissa, niin siitä muodostuu aika kitkerää ja pahan makusta. Ja jos ja kun käytän näitä teelehtiä uudestaan, eli näähän on nyt tällä hetkellä kertaalleen haudutettu, ja mä voisin saman tien kaataa lisää vettä tuonne sisään ja tehdä toisen kupillisen teetä. Vihreän teen tapauksessa yleensä, kun teen kolmannenkin kupillisen teetä, tämä kestää vihreät yleensä useampia haudutuskertoja, niin kannattaa poistaa se neste täältä kupin tai haudutusastian sisältä pois, että se ei kitkeröi tästä teetä, mitä sitten seuraavalla kerralla valmistetaan. Ja siihen tosiaan itse käytän ylösalaista asentoa, jossa niin kuin kohtuullisen paljon siitä nesteestä pääsee tuosta haudutusastiasta pois. Samaten tämä teesihti, se on mulla tässä teepöydän päällä, jotta siitäkin poistuisi tämä neste pois. Ja tuossa nyt näkyy jonkin verran tuossa sihdin pohjalla senchalle, tai ainakin niille senchalle, mitä mulla on, niin niille tyypillistä tuollaista pientä roskaa, joka
jos se tosiaan päätyy teekuppiin, niin se tekee siitä teestä kitkerää. Ainakin mitä lopummaksi tai mitä enemmän sitä teetä juodaan, niin se lopputee alkaa olla aika paljon kitkerämpää tämän moskan takia. Niin sen takia se on hyvä saada sieltä pois. Mutta kuvitellaan, että mä en enää hauduttaisi teetä. Tässä vaiheessa mulla on sitten tapana yleensä kaapia tee jonnekin pois. Mä jossain vaiheessa heittelin tätä tiskialtaaseen, mutta se vähän vaikutti olevan huono idea, koska nämä alkaa vähän niin kuin tukkia tai ainakin hidastaa sitten veden poistumista tuolta tiskialtaasta. Niin nykyisin tulee sitten tehtyä tällaista operaatiota, että kaivellaan jonkinlaiselle lautaselle tai astialle toi suurimmat osat tuonne teepannuun jääneistä lehdistä ja teesession jälkeen sitten alkaa olla tuollainen kasa sitten teelehtiä jäljellä. Mä yleensä itse asiassa jätän nää kuivamaan, koska mulla ei ole suurta tarvetta tyhjentää sitä lautasta suoraan siitä. Ja seuraavana päivänä sitten yleensä kerään ne kuivaneet teelehdet tästä lautaselta pois. Ja itse asiassa jonkin verran säilyn niitä ja käytän niitä vaikka hajusteena, jos sen muuta keksi. Jos teillä on joku hyvä idea, niin kertokaa toki. Teepannu on nyt kohtuullisen puhdas, mutta no ei se nyt ihan puhdas ole, että tämä menee sitten huuhteluun. Teepöytä, kun ollaan käytetty, niin sieltä kun otetaan nuo tarvikkeet pois, niin löydetään tämmöinen mulle tyypillinen järjestely, että sieltä löytyy talouspaperi tai mikä tahansa käsipyyhe tai vastaava. Mä yleensä tässä arkiteen-rutiinissa niin valmistan teen sellaisessa pisteessä, jossa ei ole itse asiassa juoksevaa vettä tai niin kuin tiskipöytää käytettävissä, joten sitten pikkasen käytän tällaista hieman kuivaavaa systeemiä ja jätän sitten tämän teepöydän ja nämä teetarvikkeet sitten yön ajaksi kuivumaan odottamaan seuraavaa käsittelyä. Teepannu sitten, joka oli enemmän putsauksen tarpeessa, niin vie sitten lähimpään keittiö- tai vesipisteeseen ja huuhtelen siellä ja jätän kuivamaan. Mun valmistusprosessissahan oli itse asiassa aika paljon apuvälineitä, eli ymmärtääkseni niin monet henkilöt tykkää valmistaa teetä aika niin kuin silleen fiilispohjalta. Pari teelusikallista teelehtiä, ei välttämättä kiinteitä tai tarkalleen mitattua teeveden lämpötilaa, tai siis veden lämpötilaa, kun haudutetaan teetä, eikä välttämättä tarkkaa aikaa, minkä se tee hautuu. Mutta mulle nämä on vähän tuttuja kahvipuolelta nämä tällaiset mittaustyyppiset harrastukset, ja sen takia ne nyt helposti tuli tähän teemaailmaankin mukaan. Ja niin suurin tavoite, mikä mulla tässä on näiden apuvälineiden käytön osalta, on se, että mä saan tästä valmistusprosessista niin kuin toistokelpoista tai helposti toistettavaa. Eli jos mä saan miellyttävän makuelämyksen teelehdistä aikaiseksi, niin mä osaan toistaa sen, koska mulla on kiinteä määrä tai ainakin dokumentoitu määrä teelehtiä ja mä oon mitannut sen ajan, jota mä haudutan niitä teelehtiä. Ja tuossa teeveden keittimessä tosiaan käytän sinne sisälle asetettua lasista teekäyttöön suunnattua lämpömittaria, niin mä saan niin kuin nämä kriittisimmät valmistusparametrit sitten talteen. Itse asiassa mun tyypillisin valmistusprosessi uusien teelaatujen kannalta tai osalta on sellainen, että jos on vaikka vihreä tee, niin mä haudutaan sen aluksi aina 80 asteessa ja 1 minuutti on semmoinen tyypillinen haudutusaika. Jos tee maistuu sen jälkeen liian laimeelta, mä sitten lisään aikaa. Jos se taas maistuu liian kitkerältä, niin mä tyypillisesti vähennän sitten haudutukseen käytettyä aikaa. Lämpötilaa voi myös muuttaa, mutta yleensä nuo lämpötilamuutokset on helpompi muuttaa aikaa, kun käyttää semmoisia hyväksi havaittuja lämpötiloja, jotka suunnilleen on sellaista, että tummalle tai mustalle teelle noin 100 astetta ja vihreälle 80 astetta. Ja tässä mulla oli nyt senssateetä ja
olen tosiaan siitä havainnut jo aikaisemmin, että vähän liian kitkerää tulee minuutissa. 50 sekkaa näytti olevan hyvä aika, eli hieman kärjistettynä. Tuolle kyseiselle teelle minuutti tulee pahaa, 50 sekkaa tulee hyvää, mutta ei liian laimeeta. Niin tämä on oikeastaan mulle se niin kuin aikamoinen peruste käyttää ajanottolaitetta, koska tämä toleranssi on niinkin pieni tässä kuin 10 sekuntia. Joissain muissa teelaaduissa saattaa olla vieläkin pienempi, 5 sekuntia, joka niin kuin erottaa niin kuin hyvän lopputuloksen huonosta lopputuloksesta. Mutta tässä pähkinänkuoressa mun arkiteen valmistusrutiinit ja toivottavasti saan ainakin jossain määrin tässä dokumentoitua, että minkälaisesta prosessista on kyse.